tässä matkalla Keravalla tällä hetkellä ja käy kurkkaa tuosta yhtä savunpoistokoneiden uusintaprojektia ja katsotaan se käyntiin. Ja sitten tuossa tarvii yksi projekti kanssa käydä kurkkiin tuosta sitä kerrostaloprojektia, niin siinä on vielä yksi pienimuotoinen mittaustarkastusoperaatio ja sitten tuossa Hesassa ja sitten tässä pitää vielä yksi mitta ottaa yhteen peltiin vielä mahdollisesti. Huomenna on tulossa nostin tuonne kanssa nostaa yhtä semmoista savunpoista huipparia katolle. Siinä on, se on semmoinen 140 kiloa painava savunpoista huippuimuri, niin kanssa semmoinen saa katsoa, että sekin onnistuu hyvin. Tänään siellä asentajat purkavat sitä pois ja kytkee sähköjä irti. Ja se, että miksi me nyt voidaan kytkeä niitä jo irti, niin on se, että tässä on moottoreista jo moottorit palanneet, niin ei ole silleen niin kuin toiminnan kanssa enää on niin kuin hirveästi merkitystä, kun en ole toiminut nyt tällä hetkelläkään, niin sillä suhteen hyvä. Nyt saadaan ne uusittua, niin saadaan taas kaikki toimimaan. Tähän projektiin kuuluu CO, Anturet uusinta ja 6 kappaletta on siellä ja ne ohjaa sitten näitä savunpoistopuhaltimia. Kaikki savunpoistopuhaltimet uusitaan 4, yhteensä 1 huippari ja 3 aksiaalipuhallinta ja sitten siellä on vielä 3 muuta huipparia poistoilmakonetta, mihin uusitaan ohjaukset, koska ne ei ole toiminut kunnolla ennen, tai ne toimii vaan yhdellä nopeudella, sitten ne on pois päältä, mutta siellä on nyt idea se, että siellä olisi suunnitelmissakin ollut, että pitää olla täysnopeus ja sitten hidas nopeus. Ja nyt siellä on tällä hetkellä se tilanne, että siellä on ollut vaan täysnopeus päällä, että se on täysillä, mutta sitten se on käytännössä mennyt sitten pois päältä se kone sitten siinä vaiheessa. Mutta joo, erinäisiä asioita. Stadissa alkaa yksi huoltoshomma, siellä on yksi kerrostaloprojekti, missä on myös suodatinvaihtoja meneillään, joku 150 venttiiliä suodatinvaihtoja ja siinä nyt menee muutama päivä. Sitten meillä on tuolla kanssa toi IV-asennusprojekti, tuossa Yrjänkadullakin on vielä yksi noita asuntohommia kanssa meneillään tuossa, niin sekin tässä tämän viikon aikana muotoutuu eteenpäin. Pikkuhiljaa. Täällä Keravalla niin pankkihalliprojektia, niin peräs kurkkiin koneita. Siellä sisään. Sitä näin. Täällä on näitä koneita, niin toskin on laitetta tuossa kyydissä, niin kurkkaa vähän. Se on aika iso huippari. Nyt tuossa on toi yksi. Tämä poistopuhallin savupoistokoje. Pimeä tuolta alemmista kerroksista. Noita on 3 kappaletta ja sitten tää yksi tämmönen savunpoistohuippari, niin menee tuonne katolle vielä. Välillä on nää kohteiden nää katot on vaan niinku astetta paremmat ja näkymät sen mukaisesti. No kelikin kohdaltaan, kun näkyy taas kans hienosti tuossa Lahdelle kanssa. Unionin katu ja tuolla on keskusta ja torni ja sitten meillä on tää katolla, niin yksi homma, mitä piti käydä kattoo vaan, että miten me saadaan tänne tehtyä, niin tääkin näkyy mielenkiintoisia reittejä, kun pitäisi päästä tuolla kulkemaan tuolla tonne ja tohon piippuun päästä käymään. Niin on näitä aina jänniä juttuja. Kelikin on kohdalta, ei tuule yhtään ja mukava on vielä kesäinen olo. Täällä on tullutkin joskus käytyä, pyörittyä näissäkin, niin ja sit kun täällä tehdään jotain muitakin töitä, niin sit kun näitä tikkaita pitkin menee, tai kun täällä on kattosillat menee tässä näin, niin tossa kun menee, niin sit kun tuolla on noita tikkaita ja siltoja tuolla menee tuossa noin, niin välillä ei ole ihan helppoa. Joskin näkyy huippari tuossa päällä ja täälläkin on näitä vedonparantajia huippareita. Ja tässä Vallilassa pyörimässä. Kurkki taas miten noin asennukset tuossa oli ja sitten tulee yksi
putkifirma vielä tuossa, tai yksi tuttu tuossa kurkkimaan vielä tätä järjestelmää vielä ja katsotaan sitten vielä, että tarvitsisi saada vielä puhdistettua vielä tätä. Nyt nämä on eristetty nämä pumppujen pesät ja pumput pyörii. Toi pyörii tuolla. Tarvitaan vielä tulla vähän siivoamaan tässä. Sitten näen, että tässä on itse asiassa jotain vanhoja kaapeleita. Mitähän nämä on? Pitää vielä tutkia vähän. Mut joo, tässähän tää taas homma etenee. Tässä on projekti meneessä. Asennus meneillään. Tuossa on toi toinen laite. Tässä avattaisiin tuo sähkömiehellä. Tässä on meillä tää toinen 800 millinen puhallin tossa. Ja sitten tossa on toi mikä tulee tähän näin. Saadaan vielä tuohon sisään. Tuli tähän porraskäytävään. Niin Käri soittelee, jos niin katsotaan mitä tästä tulee. Morjens. Joo. Det var funkar. Potential. No function. Det funkar. Nää. Okej. Vad vill det ha? Ingenting. Nada. Ingenting. Nää. Sen får vi ut därifrån i mitten vi går. Kom det hit? Eller jag må kommit till taket. Nej, inte nå. Jag kommer dit. Okej. Kattoo tässä IV-konehuoneessa ne ja tulla kurkkimaan täällä, kun tuli jotain ilmoitusta, että ilma ei kierrä tuolla kerroksessa. Ja ainakin toistaiseksi näyttää siltä, että koneet näyttää pyörivän. Silleen ok. Joo. Se on vähän vanhaa laitteistoa ja uutta laitteistoa. Täällä on tullut pyörittyä aika paljon, korjattua ja duunattua tässäkin Yrjönkadun kohteessa. Pari eri puhallinta, tai poistopuhallinta ja sitten itse asiassa poisto ja sitten tämä on tulo ja tuo on isompi tulokone tuolla takana. Ja näitä on tässä vuosien varrella korjattu ja uusittu ja putki asennettu ja tämäkin on asennettu tähän jossain vaiheessa joku vuosi sitten sähköpääkeskuksen poistokoneihin. Vielä olisi käydä purkkiin tuon vakin kautta vielä mitä sieltä tapahtuu ja sitten tarvinneen kurkata vielä suodat pimeät ainakin tossa, onko niissä jotain vai ei. Muutaan tästä kaikki näyttää ihan ok toistaiseksi. Tässä on toi järjestelmä näyttää toimiva ihan ok. Se oli vähän aikaohjelmaa muuttaa. Ja oli tullut tuosta yhdestä kerroksesta ilmoitusta, että ilma tuntuu aamuisin vähän heikolta, mutta sitten, että paranee iltapäivään mennessä. Mutta katsotaan, jos toi auttaisi siihen. Lähti tuntia aikaisemmin 5 jo päälle ja katsotaan sen, miten toimituuko tuosta parannusta. Mutta muuten kaikki näyttää olevan jees. Vaikka ulkona näytti tuossa, että ulkolämpötila 30 astetta ja niin batterin jäähdytysjärjestelmä toimii kuitenkin ihan ok. Että siellä on 17,5 tuloilman lämpötilapyynti ja sekin toteutuu muutamassa eri koneessa, niin se on ihan jees. Välillä yllättävää, että järjestelmä toimii hyvinkin. Mutta onhan tässä tehty jo tämänkin talon osalta meidänkin toimesta jo semmoinen 5 vuotta tässä jo töitä erinäisiä asioita ja parannuksia. Tässä näitä hommaita. Se näitä ootako seuraavaa kohden. Sekin on kiinteistöt lähiöllä. Tässä Helsingissä taas perjantai. Matkalla tuohon Katajanokasta hakee yksi osa. Tai itse asiassa yksi silppuri tonne toimistoon. Tuli tuosta löydetty yksi vähän isompi, kun tarvii sinne, kun välillä tulee tuommoista dokumenttia silppuroituu, niin ei toi nykyinen pikkusilppuri niin oikein tunnu riittävän, kun siinä on yli kuumenee aina välillä, niin ei sitä jaksa. Okei, se. Sitten on vielä tuossa Topeliuksen kadulla yksi keissi. Pitää käydä sitä kurkkimassa vielä pari tarkastusasiaa siinä parissa neukkarissa. Mä saan siitä kokonaisuudesta muutama kerran jo tällä viikolla käynyt siellä ja sitten selvisikin siinä yhdessä kohtaa, kun oli se IV-kone tulvii siinä. Se kondensoi se batteri sen verran, että liian kova jäähdytysaste päällä, niin se
kone tulvii ja se tulee litroittain vettä ulos sieltä koneesta, niin ei oikein asianmukaista. Ja sitten nyt näyttää silleen mielenkiintoisen hiljaiselta tää Hesa kanssa, kun täällä näyttää olevan taas melkein ketään. Kaikki oli jossain omaa mökillä. Täällä sitten taas homma etenee ja pidetään stadi pystyssä. Olisi tarkoitus käydä muutaman tunnin päästä isännöitsijän kanssa lounasneuvottelua tuossa. Pitää katsoa, että missä päin hän liikkuu tuossa. Saa senkin niin pääsee vähän päivityksiä taas ylipäätänsä niitä näitä. Plus sitten katsotaan, jos tulee jotain bisnesjuttuja taas käyty läpi. Tässä on yksi tarjouskin kasaan vielä tämän päivän aikana. Tuossa on vielä tommonen kartoitushomma yhteen kerrostaloon tuossa Hesassa kanssa. Niin sekin oli 50 kämppää ja koneellinen ilmanvaihto ja ilmeisesti reilu 10 vuotta vanha kohde. Ja sieltäkin on tullut ilmoituksia jo, että on monessa asunnossa ilmeisesti ongelmia ilmanvaihdon toiminnan kanssa. Ja nyt se pitää kartoittaa läpi kokonaisuudessaan, että saadaan selville sieltä, että mitä siellä on kaikkea vikaa. Tämäkin kertoo taas sitä, että rakentamisen laatu ja sitten tämä ylläpidon tai huollon ja säätöjen laatu, niin se ei vaan ole kohdaltaan. Tuo yksi kohde vaan, mutta tämä on se, mistä nämä työt koostuu, että kun muut tekee virheitä, niin niitä me korjataan. Eikä näillä loppua näy. Mutta se on vaan, pitää tehdä asiat kunnolla, niin saadaan asiat eteenpäin ja korjattua. Ja sitten se, että sillä on iso vaikutus tuohon ihmisten hyvinvointiin ja sitten ylipäätänsä, että miten viihdytään näissä tiloissa. Se on niin tosi vaikeaa. Selkeästikin etenkin nämä säätöasiat ja sitten näiden kokonaisuuksien ymmärtäminen ja välittäminen siitä, että saadaan se lopputulos vaadittua tasoon, niin se on kyllä niin hukassa niin monessa paikkaa. Se, että sitä me tehdään, korjataan kuntoon ja välitetään. Ei voi muuta kuin, että kelis nauttii taas tänään. Kova meininki. Yksi asia kerrallaan eteenpäin, että sitten se hyvä tulee. Laita kohteen osalta ne käskititkin, että tarkastaa vielä työmaatarkastusosiaa ja kaikki ok. Muutama juttu, mitä pitää muuttaa vielä. Siinä on asennustekninen asia ja saa vielä korjattua ensi viikolla. Ja sitten ne tarvii lähteä varmaan kerkeä toiseen kohteeseen. Pitää käydä vielä tuossa lounasjuttuja. Sitten tässä käydä muutamassa kohteessa vielä tänään vieläkin. Katsotaan. Alright. Perjantai, iltapäivä. Vielä konttorille. Furkkilaan. Ainakin vähintään yksi tarjous pitää saada tänään vielä sisään. Olen sitä jo valmistellut tuossa, mutta oli sen verran, tarvii vielä vähän funtsailla sitä loppuun. Sitten Topeliuksen kautta tuli selvitettyä muutama asia vielä. Siinä oli se yksi kone, mikä oli tulvinut ja nyt se oli kuivannut. Siellä on selkeästi noin lämpötila-arvot ollut vähän väärin, niin se on tuon kondensoinut sitten vähän turhankin paljon. Sieltä tulee kaveri katsomaan sitä automatiikkaa tai näitä parametreja tuossa tai lämpötiloja tuossa ensi viikon alussa maanantaina. Sitten oli vielä Keravakin kohteella, sekin pitää katsoa vielä, kun muuten koneet on päällä, testattu, toimii. Pari muuta puhallinta piti uusia vielä, pikkupuhallinta huippariin, ne on nyt korjattu, eli ne on kaikki jees. Sitten siellä oli nämä hiilimonoksidianturit, niin ne ei vielä toimi. Ne uudet ja sitten nyt vielä ensi viikolla joutuu käymään vielä yksi automaatiokaveri sielläkin kurkkimassa kasaan, että se pitää vielä ohjelmoida ne kuntoon, että siinä saadaan ne toimimaan. Joo, tuossa on noin. Ei muuta kuin siitä sitten kaikki lähtee viikonlopun viettoon ja taas mennä. Ensi viikolla taas lisää uutta projektia taas kehiin.